nyt laitetaan. Miksei muuten auennut tää? Etuovi. Laitetaan käyntiin tää laitos tästä. Jos saatas tää tästä lähtemään. No se oli siinä ja siinä. Siinä ja siinä. Nyt se lähtee ihan oikeesti, tää auto lähtee talviteloille. Nyt tankataan ambulanssia, että ambulanssi voidaan viedä hoitoon. Haluatko hoitoa? Ota yhteyttä. Viemme sinut lähimpään Hattelmalan harjuun, mikä hoitaa mielesi kuntoon. Moi! Olkaa hyvä. Olisiko lihavirkka kahdella makkaralla? Mihin kahdella nakilla? Nakiklo. Hei hei Mersu. Sit lähettiin. Hei hei äiti. Kato. Kato mikä sieltä lähti tulee. Kaikki. No niin, nyt lähti Meesu. Äiti tulee siellä perässä ambulanssilla. Äiti saa hoitoa. Nyt lähti viimeinenkin auto talvisäilyyn. Nyt niitä ei enää taivasalla kovin paljon sitten enää pidellä. Siellä tulee uusi Meesu. Uusi Meesu tulee siihen. On se kaunista katseltavaa. Uusi Meesu. Uusi Meesu lähti pajalle ja saas nähdä, kerätäänkö me saamaan sinne erikoislähetykseen tää uusi Meesu leimattua. Sen vois kattoo leimaten ton uuden Meesun. Ja siitä voisi tehdä sitten semmosen liikkuvan lähetyksen. Liikkuvan lähetyksen voisi tehdä. Siellä se tulee. Rakkaani saapuu. Ihana. Kultsipuppeli, keltainen ihana. On se sitten kaunis. Kaunis valio Mercedes. Ei tollasia joka paikassa näe. Ihana. Kaunis Mercedes. Kyllä Mersu vaan on hyvä auto. Se liikkuu vuodesta toiseen. Nyt on ajeltu taas semmonen puolisen tuntia, vähän reilu. Vielä olisi semmonen... Olisiko semmonen puolisen tuntia vielä matkaa? Päästään sitten pajalle ja Mersukin pääsee nauttimaan sitten tossa kuivasta tallista. Se on oikeesti aika hyvä. Hyvä homma, että saadaan noin arvoautot, klassikkoautot saadaan tonne pajalle laittoon. Neliöthän on kortilla oikeesti. Ja näin, mutta pääasia, että ei rakkaat arvoesineet, mihinkä sisältyy paljon kauniita muistoja, ihania herkkiä hetkiä, niin saadaan ne pidettyä kuivassa tallissa ja ei ruoste raiskaa. Niinhän sanassa sanotaan, että kerätkää aarteita talliin, missä ei
voi syö eikä ruoste raiskaa. Ja mä oon nyt sitten tosiaan viemässä näitä. Tää on nyt viimeinen siirtoajo. Siellä on jo Nissani 123 vaunu ja sitten ambulanse tulee tossa perässä tonne talliin. Siellä se tulee siirtoajona mennään. Pääset sinäkin nauttimaan, rakas ambulanssi. Olet antanut minulle niin hyvää hoitoa. Pääset nauttimaan kuivasta tilasta, missä sinua hellitään ja rakastetaan. Niin vastoinkäymisissä kuin myötäkäymisissä. Nyt on sit kaikki. Kaikki autot on täällä tallessa. Nissani 123 vaunu, ambulanse. Ei tähän hirveesti ylimääräistä tilaa jäänyt, mutta ei kai sillä niin väliä. Ei se äännällä mene mihinkään. Matka jatkuu. Ei tarvitse itse ajaa onneksi tässä, kun on tää kuljettaja täällä. Nyt ollaankin jo täällä Karismassa menossa poispäin. Lähden tässä hiippailemaan studiolle, kun tänään on perjantai. Täällä Karismassa, täällä näin oottelen. Kurkur lähti hakee perunoita. Perunoita meni hakemaan. Ulos. Nyt lähdetään Karismasta menemään. Poispäin. Täällä on jonkun näköistä kyttäystoimintaa menossa parasta aikaa. Täällä kyylätään ihmisiä. No nyt on sitten arvoautot on laitettu talteen ja nyt lähdetään valmistautumaan illan lähetykseen. Illan lähetys alkaa kello 21.00, mutta siellä on Pasiradion alkulämpöstudio jo. Kädet syyhyten kiimassa, että pääsee aloittamaan lähetyksensä. Se on tänään on suora lähetys alkulämpöstudiolta. Suora lähetys alkaa. Alkulämpöstudiolta tosiaan ja sen jälkeen meikäläinen ottaa homman haltuun. Joo, näitä autoja on nyt tässä siirrelty vähän arvoautoja talteen, ettei niitten arvo alene enempää. Se on ilkeä toi auton arvon aleneminen, kun ostin tuollaisen ambulanssimersun. Mitähän mä siitä maksoin? 14 900 se taisi maksaa. Ja nyt se on enää tonnin arvoinen kuulemma. Niin pidetään sitä nyt tuolla sellaisessa paikassa, ettei sen arvo enempää alenisi. Se on rankka paikka, kun tuollainen 14 tonnia lähti hinnasta ihan pois. Mä kävin arvioittamassa ton auton todellakin ammattilaisella, niin tonni sanottiin, että tonnin siitä saa. Ja 14 900 meni hankintana, että plus sitten nää 38 000 autoremontit, mitä tässä on ollut. Että tää on tarkka paikka. On kyllä kauhea homma. Siinäkin menee semmonen meesu, että sen arvo vaan alenee. Sen takia mä oon alkanut käymään vahapesussa ja pitää vähän huolta.
huolta. Mä just käytin tän auton massauksessa, ettei arvo alenisi niin paljon. Siihen meni 2800. Mut parempi käyttää nois paremmissa palveluissa, ettei vaan tuu huonoa jälkeen. Ettei tule vaan sitä huonoa jälkeä missään kohtaa. Se on kyllä karmeeta, kun tuo arvo alenee. Ei pitäisi siihen lähteä. Siihen hommaan. No, eipä ole enää pitkä matka studioille. Kohta päästään lyömään studiot päälle ja putkivahvistimet laitetaan lämpiämään, että niistä lähtee sitten heleä ja puhdas mukava soundi. Puhdas mukava soundi lähtee, kyllä. Näillä näkymin Pasiradion seuraava ulajakso alkaa sitten 1.6. jatkuen kesä-heinä-elokuu. Elokuun viimeinen sitten lyödään taas pillit vähäksi aikaa pussiin. Sit sulatellaan. Onpas täällä tyhjän näköistä, ei oo autoja. Arvoautot on hävinnyt. Siinä on ollut selvästi joku auto. Tuossa reunassa on ollut joku auto. Noi täytyy jossain kohtaa siivota noin akut tosta pois. Skootteri on vielä siinä. Se on rikki, sit poikki moottori. Saa mun puolesta olla siinä. On vähän tyhmän näköinen tää piha. Silleen kun tarkemmin ajattelee. Mutta pääasia, että arvo säilyy. Se on se olennaisuus tässä hommassa. Ja se on hyvä, että ei jää arvo alene. Se on aika rankka paikka mulle, kun lähti niin paljon auton arvosta pois. Mahtuu sitä muuten kääntymään. Kyllä se taitaa just mahtua. Kyllä se taitaa just mahtua kääntymään. Huutaa nyt. No. Otetaan tällaista hyvää Minsk-tupakkaa taskuun ja tuosta otetaan vähän sätkiä. Unohdinko mä nyt filterit? En, onneksi ne on tuolla. Sitten otetaan tosta tollonen. Onks puhelimet taskussa? On. Sammutetaan auto. Jätetään auto parkkiin. Lähetään säätämään studiota tulille. Tällainen oli tää päivä.